Kiitoksia. Oikein paljon tervetuloa. Toivottavasti meillä on tänään hauska ilta. Tuossa äsken jo joutui itse vähän varmistelemaan lavalle tuloa. Oli semmoinen tunne, että takki on päällä, mutta pikkusta epävarma, että onko housut jalassa. En nopea vilkaisu tuossa aina. Se on peili tuossa oven vieressä ja ihan semmoinen nopea vilkaisu siihen. Ai! Kauhean säikäys, että kuka katsoi takaisin. Sitten kun ymmärsit, että se on minä itse, niin aika hiljainen kysymys, että elääkö sitä edes niin vanhaksi, että näyttää. Sitten mä oon vähän tommosia vanhoihin aakkoihin syntymään, 50-vuotiaana ja äänimäkkoisena, että sä näytät tosi vanhalta. Mä sanoin, että sinäkään kauhean nuorelta näytä, että aika luokilla toi sunkin naamas näyttää olevan, että tuohon voisi suositella vaikka Rolf Nordströmin jollahjapuolustolle. Niin sieltä tuli takaisin. No se johtuu siitä, kun tämä naama on käyttänyt 2 kroppaa loppuun. Ei mulla ole vanhasta jäljellä enää kuin solisluus. Mutta se on jännä siis tämä kuitenkin tämmöinen. Jotenkin miehet menee ihan ruttuun ja naiset rupeaa kukoistamaan tuossa 60 jälkeen. Ne on ihan täydessä lyönnissä. Taitakaan tämä yksi mummo 60 vuotta kuitenkin naimisissa saman miehen kanssa. Hänet kysyttiin, että onko koskaan tullut mieleen sellainen pikkuinen yksityiskohta, että pitäisi erota, niin mummo sanoi, että ei koskaan. Mutta tappaa on tehnyt mieli monta kertaa. Nuorempana mulle ei.